mitä tarkoittaa elää hyvää elämää? Ja tämä nyt ehkä mulla on väliä vähän ongelma, koska siis monet, monet tämmöiset kysymykset kysyy ihan saman kysymyksen vaan eri muotoiluna. Mitä tarkoittaa elää hyvää elämää ihan sama kuin mikä elämän tarkoitus kysymyksenä? Pienellä nyanssierolla. Tietenkin Et... elämän tarkoituksen voi myös ajatella jonkunnäköisen kysymyksen siitä, että mikä on Jumalan näkemys siitä, mitä ihmiset pitäisi elää, vaikka se vanha teologisena että mikä on se tarkoitus ihmisille, miksi ihmiset elää, Tyylinen kysymys, joka ei liity millään tavalla onnellisuuteen tai muuhun, että miksi me eletään, että oliko se sen takia, että Jumala loi meidät tai jotain tällaista. Mitä äh, miten elää hyvää elämää, niin mun mielestä tämä on kysymys toki, jota voi pohtia, jota voi laajentaa ja jos voi lukea erilaisia sellaisia filosofisia tekstejä, mitä tähän liittyy ja jonka kautta voidaan sitten tehdä jotain parempia arvioita siitä, että mitä halutaan. Mutta jollakin tavalla mun mielestä se, että miten oikeasti vastaisi jotakin pragmaattiselta tasolla siihen, mitä elää hyvin, niin on se, että me yksilöinä muodostaa ja valitaan ne omat tarkoitukset, mitä me halutaan elämälle, ja me pystytään laajentamaan niiden syvällisempää ymmärrystä sen kautta, että me ymmärretään mahdollisimman paljon muita vaihtoehtoja. Esimerkiksi jos joku ihminen kokee vaikkapa, että hei, mä haluan nauttia mun elämästä mahdollisimman paljon, Näkee siinä ja kokee mahdollisimman vähän kärsimystä. Eli tämmöinen hyvin hedonistinen lähtökohta. No tämmöinen ihminen voi kuitenkin päästä paljon syvällisempien näkemyksiin tästä kyseisestä asiasta. Et esimerkiksi tota, epikurolaisuudessa on tämmöisiä tietynlaisia nautintoa liittyviä näkemyksiä siitä, että, että hedonismi on oikeassa. Että Oikeasti hyvä elämä on sitä, että meillä on mahdollisimman vähän kärsimystä ja mahdollisimman paljon nautintoa. Mutta liikaa muuttuu liian helposti kärsimyksessä. Toivottavasti muistaa epikurulaisuuden ulkoa, koska niin, <laughs> tästä vähän aikaa. Mun voidaan myös Sopia, että saa joku muu mahdollisesti, jos muistan väärin. Ainakin se chatti myös fakta tsekkaa mahkarasti. Niin, jos mä esimerkiksi vaikka joku iso suklaarasia. Sulla on ihan jees olo yhden kahden, 3, 4, 5, 6, kuuden, mutta sitten se alkaa niinku laskemaan ja sitten sulla hirveän hirveä paha olla ja lopulta sä kärsit enemmän kuin mitä sä sait nautintoa yhtään siitä suklaarasiasta. Eli mun vastaus hyvän elämän elämiseen on ensinnäkin tutkailla itseä löytää se tietynlainen asia, mitä haluaa omasta elämästään ja mahdollisimman syvällisesti ja laajasti laajentaa itselleen mieleen sitä, että millä tavalla sitä toteuttaa. Ja sitten oikeastaan, mikä itsellä nyt on lähinnä tähän löytynyt omana vastauksena, niin on se, että kärsimys on hyvä asia. Ää, nautinto on yliarvostettu asia tietyltä osin. Ja elämästä nauttiminen, tai nauttiminen on vähän sellainen viittaa johonkin tämmöiseen tyyliin päihteisiin, seksiin, hyvään ruokaan, tämän tyylisiä asioihin. Mä mietin jotain vaan, että Asiat, jotka tekee onnelliseksi tämän tällä tyylillä enemmän, niin se tapahtuu enemmän muiden ihmisten kautta kuin itsensä kautta. Et jos sä pystyt jakaa asioita muiden ihmisten kanssa, sä pystyt elämään muiden ihmisten kautta, niin se tuo sitä onnellisuutta enemmän. Tietenkin itällä on vähän ongelmakohtia aina tämän kanssa, mutta se johtuu ehkä vaan mahdollisista öö, ongelmista ihmisten kanssa aina välillä toiminnassa. Mutta tämäkin on sellainen asia, että mä laatukorvaa määrää. Että hyvä pitää mielessä. Itse on fatalisti deterministisessä mielessä. Öö, sekin on varmaan mahdollista jollakin tasolla. tai mielenkiintoista vaan, että miksi pitää lisätä se fatalismisia determinismiin. Mutta kai senkin voi jollakin tavalla laittaa siihen. Siis materiaalisti ontologisesti. Uh, joo, tai varmaan enemmän metafyysisesti. Uh, ontologisesti se on vähän hankalaa olla. Lähinnä siis, että mikä on olioiden olemassaolo. Että esimerkiksi Robin Hood ei ole kyllä mitenkään materialistisesti olemassa oleva asia, mutta se on ontologisesti olemassa oleva asia. Okei, okay, tietenkin me voidaan mennä tosi sillä materiaaliselta osalta, että me voidaan sanoa, että kun Robin Hood ideana on atomitasolla erilaisten ihmisten päässä, niin se on sillä tavalla materiaalisesti olemassa oleva asia. Tämä on toki mahdollista.